Ai minä, vanha vuoristo kauris saatana. Mä en ihan ehtinyt ottaa koppiin, me katsottiin, että nyt loppuu akku varmaan. Tossa on tie, että siihen yritän lapsen. Niin sillä on ongelmia, morjens! Loistava. Niin minä se meni, mä en kuullut. Rekki on vieläkin. Pyötkö heti? Hei! Siellä on se vielä. Tuli hyvä matka. Rekki on päällä vielä.